Niin, tehdään vähän tämmönen esittelyvideo tästä traktorista, niin verhoilut ja kaikki on vimosen päälle kunnossa ja hyvä vaaka. Pystyiskuvaimenettu grammeri. Tosiaan löytyy ilmastoinnin säädöt tosta, noin huonosti näkyy. Ei ole huolettu. Lämmityslaite, luukut, kaikki toimii. Uusi puhaltimen moottori, Bluetooth-radio. Peilit on ihan uudet vaihdettu. 90 vuoden Orkis Mokoma tulee mukana. Ei kun urakointihommiin vaan. Ei pahemmin tarvittu, mutta siinähän se on. Sitten täältä löytyy nämä tietysti ulosotot ja laskunopeuden reagointi tai seurauksen vetovastuksen reagointi ja vetovastuksen säädöt, nostolaitteet sun muut. 2 hydrauliikkalohkoa löytyy. Työvaloja on niinku vakiot oli tossa, sitten laitettiin niinku kylkivalot eteen ja taakse ja löytyy majakat tosta. Tietysti sähköinen neliveto. Ja kaikki nää pelaa niinku pitääkin. Ja sitten täältä ulkopuolelta niin uusi laturi, solenoidi, akunkotelo, päävirtakytkin. Vuosi sitten vaihdettu öljyt, tänä vuonna vaihdettu jäähdyttäjän nesteet, apupitkät, majakat, katolamajakka. Mitäs muuta? Muuta tästä sitten voisi sanoa. Massattu noin lokarit tuolta sisältä. Joskus aiemman omistajan toimesta eipä ole pahemmin kuin ruostetta nähnyt tää ohjaamo. Tää on kaikki noin hydrauliikka liittimet on uusia. Samaten toi nostovaren tanko on uusi, toi on vanha. Heijastimet kaikki semmoista orkkiksia ja tän näköinen tää nyt on. Tää härveli. Sähköt on melko lailla kaikki käyty läpi ja tehty uusiksi. Ussulake, rasia, sun muut tuolla takanahan se on tossa ikkunan niinku heti siinä sen suojamuovin alta löytyy. No, renkaat on melkein uudet. Vähän on vielä noita tehtaan kumiripoja jäljellä. Ja eipä noita takarenkaatkaan mitenkään niinku vanhalta näytä. Todella hyvä kunto. Nää taisi olla, olisiko ollut jostain 2010 noin takarenkaat, eturenkaat oli 2019. Ihan heti ala pykimään. Hydraulinostosylinteri on vaihdettu. Vanhasta ei roikkunut kuin toi tanko. Muut oli niinku osat kaikonneet edellisen omistajan toimesta. Tosiaan ohjelmoston toi yläosa on kaikki ollut auki ja putsattu, siistitty, huolettu. Ja niinku tää myös ohjainpaneeli, niin sehän ei ole tästä traktorista, se on vaihdettu aiemman omistajan niinku aikaisen johtopalon takia, niin se on uusittu koko systeemi. No tällainen peli olisi vapaana, joka sattuu tarvittamaan erittäin hyväkuntoista kaseaa, niin täältä löytyisi tämmönen.